Joo, täältä Turbotohtorilta taas moi. Siinä edellisen videon kommenttikentässä opittiin, että tehdään paskoja turboja, niin nyt mä ajattelin, että tämmösen pienen videon, missä vähän niinku, että mitä semmosen tekemis sitten niinku tarvii joskus huomioida. Tää on tämmönen sähkösäätyvä, no siis OM646 moottorin turbo, missä on ihmeellisen muotoinen pakopesä ja sitten pienet pyörivät. Toki mallisarjassa on niin sanotusti isointa sorttia ja tähän nyt piti sitten kaivaa vähän isompaa reikää ja sitten mitä se sitten vaatii, kun mennään mallisarjasta toiseen käytännössä näiden pyörivien kanssa. Eli tässä kyseessä on tosiaan GT18-sarjan tää perusritsa ja sitten tuo akseli on sitten GT20-sarjasta ja no sehän tarkoittaa sitten sitä, että turbiinin ottohalkaisija kasvaa ja sitten se pitää sovittaa johdinsiipiin. Ja no tässä tapauksessa sitten niinku muutos oli sen verran iso sitten niinku tohon alkuperäiseen tilanteeseen verrattuna, että piti kasvattaa tätä olakkeen halkaisijaa isommaksi ja sitten sinne taustapuolelle piti tehdä ihan pieni päästö. Ja sitten varmuuden vuoksi sitten myös tein tonne noin niin kuin turbiini siipien kärkiin tommosen pienen päästön, että sitten mahtuu siellä olemaan, kun tää on inhottavasti tehty sillä tavalla, että se pyörii tuolla osittain tämän kannaksen tuolla puolella, eli tuossa pienemmän reijän alueella, niin sitten sille piti semmoset temput sitten tehdä, ettei se ota siellä käytössä kiinni kuvasta sitten, kun se on muuten sitten mahdollisesti vaurioitunut, esimerkiksi painelaakeri kulunut rikki tai muuta, että sitten tietysti, mutta sitten ne muutenkin jo ottaa aina kontaktia ja ei tässä muutenhan se nyt meni sitten niin kuin silleen, että siivipyörästä koneistusmalli. Me saadaan siivipyörän valmistajalta profiilikuvat, minkä mukaan sitten kädessä pyörittelee, mittaan kotelot ja katon miten sinne asettuu ja sitten surautan se sitten CNC:llä ja tässä on vähän, sain muotoiltua vähän tai imutötteröä sitten niin tuolta nurjalta puolelta ja turbiinipuolen sitten on sillä tavalla, että mä joudun tekemään semmosen valokuvausoperaation, että mä saan niistä tehtyä sen mallin sitten tätä samaa mitoitusoperaatiota varten ja kaikki ne saattaa kyllä niin tympeitä hommaa, että yhtään ihmettelee, että on hirveä kynnys lähteä kehittämään mitään uusia reseptejä tai muuta, kun tässä menee ihan hitosti kaikki ne aikaa sitten, kun ei ole valmista reseptiä näin. Mutta nyt tämmöisen 6 moottorin sitten on nyt jonkinlainen. Saa nähdä, mitä se asiakas sieltä sitten kertoilee, että miltä tuntuu ja näin päin pois. Ja mitoituksen puolesta niin turbiini on sen verran isompi kompura, että kompurassa on ihan vähän vielä kasvatusvaraakin sitten, mutta asiakkaan lähtökohta oli se, että eihän nyt niin kauhean suuria tehotavoitteita ole. Sehän nähdään sitten. Ei mitään, sitten kokoonpano, uusi meletin servo, sitten virtauspenkkiin ja baanalle. Moi!